Mä oon lyönyt hyvin pallo. Ja tota, semmonen swingi on aika hyvin vakiintunut. Vakiintunut tosi niinku steady peli tiiltä greenille. Että tota, se tekee tosta pelaamisesta aika silleen stressivapaata, kun kisoja on paljon viikosta toiseen. Ja ongelmat tulee siinä vaiheessa, kun jättää oman pelinsä lähipelin varaa ja koko ajan pitää seivailla ja pistää pitkiä baariputteen reikää, niin siinä saattaa vähän stressitasot nousta liikaa. Mutta kyllä mun pelin tärkein kulmakivi on pallon lyöminen ehdottomasti ja sitä mä työstän joka päivä. Kotikisa on varmasti mahdollisuus niin kuin muiden joukossa, mutta totta kai se olisi siistii voittaa täällä, mutta kisa muiden joukossa, että pitää vaan se rutiini yllä ja tämmönen rutinoitunut, kokenut pelaaja tässä rupeaa olemaan, niin pitää vaan pitää kiinni niistä omista jutuistaan ja pää kylmänä. Vähän niin kuin joka viikko, että väylään pitää osua, niin se helpottaa pelaamista varmasti niin kuin avauslyönnit väylällä. Ja greenit varmasti tulee olemaan liukkaat, hyvät. Että tuolla osa greeneistä on tosi muodokkaat, että sit pitää olla tarkkana, että oikealle puolelle lippuun lyö. Ja varsinkin katsoa ne shortsidet, että mihin ei saa missata sit niin kuin tiettyjen johtuen tietyistä lipun paikoista. Toivottavasti tulee paljon yleisöä, että totta kai se antaa aina lisäboostia, kun saa pelaa kotiyleisön edessä. Ja musta on ihan mahtavaa, että oma perhe ja kaverit ja sponsoreit pääsee niin kuin pitkästä aikaa koronatauon jälkeen katsomaan niin kuin live-urheilua ja katsoa, mitä se on olla tosi toimissa. Ja tota, et tervetuloa varmasti, niin kuin moni on kaivannut live-urheilua, niin nythän sitä saa ihan niin kuin kansainvälistä huippukolppia.